populistinen vastaus se, että perua leikkaukset, mutta, mutta, ehkä se, että, et, et pitäisi olla semmoinen konsensus siitä, että, et, et, muuten siis tavallaan, että se pitäisi niin näkyä käytännön politiikassa, että voidaan pärjätä vaan panostamalla koulutukseen siihen, että meillä on mahdollisimman maailman osaavin kansa, niin kuin jossain jossain papereissa on ollu ollut. Ja se, että me ollaan maailman osaavin kansa, ei tarkoita, tarkoita pelkästään sitä, että me panostetaan korkeakoulutukseen, vaan sitä, että me panostetaan koko koulutusjärjestelmää koskien siis aina varhaiskasvatuksesta sitten tohtorikoulutukseen ja niin edelleen, koska tavallaan sen osaamistason pitää olla kaikkien niin nostaa koko kansantasolla, eikä pelkästään, pelkästään sillä, että me koulutetaan mahdollisimman maistereita.